No niin, tässä on Woodstock Brewerin Brown Stone Hazelnut Brown Ale. Tässä sanotaan, että Mr. Brown Stone nautinnon vuoksi se on pantu syksyinen juoma. Nythän mennään jo keväässä kesää kohti. Täällä on 33 astetta, joka on keskivartaloinen hazelnut, haselpähkinä, siis ruskea olut, jonka houkutteleviin ominaisuuksiin, jonka houkuttelevat ominaisuudet emuloivat pahamaineista kaimaansa. En tunne, kuka on Mr. Brownstone nyt yleissivistyksessä aukko. Tässä on vaniljainen hasselpähkinä aromi. No on kyllä pähkinäinen kieltämättä. Vaniljasta en tiedä taaskaan. Kookos, papua ja keksinin mallas, runko, tasapainoinen humala tarjoaa happamuuden ja silkkinen suvavuus, sukuvainen lopetus. Semmonen. No tässähän on sitten myös 5.2. Toki teokin koko on 3.30, 28 ibua. Tässä on jotain makuainetta ilmeisesti nyt pähkinään käytetty. Toivottavasti en tapa itseäni, kun olen sillä hyvin allerginen. Ja tämä on Cape Townista. Väri on siis tuommoinen hyvinkin tummahko ja aromi. Tosiaan pähkinää ehkä nyt ekana. Kyllä, hyvin pähkinäinen. Ja myös maku. Oikeastaan vähän ehkä liikaakin. Tässä ei noita muita mainittuja makuja oikein nyt kyllä havaita. Ehkä se sukvaatisuus siinä lopussa hieman, mutta ei hirveän vahvasti. No, itsehän en näihin pähkinöihin niin ole päässyt sisälle mainitun allergian takia, joten ei oikein omaan makuun. Kyllä nyt 2/5.